Oppitunti 1. Täydellinen kävelysää. Kyllä, oli aurinkoista ja lämmintä, täydellinen sää kävelylle. Olen täysin samaa mieltä. Tällainen sää kutsuu meitä tutkimaan ulkoilmaa. Onko jotain muuta tekemistä, josta nautit tällaisena kauniina päivänä? Rakastan piknikkiä puistossa, se on niin ihana tapa nauttia luonnosta. Piknik kuulostaa ihanalta. Mitä ottaisit mukaan tällaiselle retkelle? Valmistaisin voileipiä, hedelmiä ja ehkä virkistävän juoman. Kuulostaa herkulliselta. Voisin ehdottomasti liittyä tuohon suunnitelmaan. Tehdään se pian mahdolliseksi. Voin jo kuvitella, kuinka hauskaa meillä tulee olemaan. Odotan sitä innolla. Hyvä ruoka ja hyvä seura ovat aina ilon resepti. Oppitunti 2. Sujuvat laskeutumiset. Kun lähestyimme laskeutumispaikkaa, kaikki sujui ongelmitta. Se oli melkoinen helpotus, varsinkin kun Tasha ja Tonya hymyilivät katsellessaan maisemia. Heidän innostuksensa oli tarttuvaa. En voinut olla hymyilemättä heidän kanssaan. On aina ihanaa nähdä tällaista iloa matkakokemusten aikana. Olen samaa mieltä. Uuteen paikkaan saapumisen odotus on jännittävää. Mitä ajattelit laskeutuessamme? Se oli henkeä salpaavaa. Hämmästyin siitä, kuinka kauniilta maisema näytti ylhäältä päin. Kyllä. Näkymä on usein upeampi taivaalta katsottuna. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kaikkea laskeuduttuamme. Siitä tulee seikkailu. Oppitunti 3. Cowboyien kulta-aika. Amerikkalaisen cowboyn kulta-aika oli huomattavan lyhytikäinen, tiesitkö? Kyllä, se alkoi 1860-luvulla, mikä on kiehtovaa ottaen huomioon, kuinka ikoniseksi siitä on tullut. Romanttinen mielikuva cowboyista usein varjostaa heidän elämänsä todellisuutta. Ehdottomasti. Kyse ei ollut pelkästään karja-ajoista ja sankariteoista, mukana oli myös merkittäviä haasteita. Mikä mielestäsi vaikutti tämän cowboy-aikakauden nopeaan hiipumiseen? Uskon, että taloudellisilla muutoksilla ja rautateiden laajentumisella oli ratkaiseva rooli. Se on järkevää. Edistys tulee usein perinteisten elämäntapojen kustannuksella. Todellakin. Silti cowboy-perintö vaikuttaa edelleen amerikkalaiseen kulttuuriin. On mielenkiintoista, miten historia muokkaa käsitystämme tällaisista hahmoista. Oppitunti 4. Viljelijöiden haasteet. Yksi ongelma maanviljelijöille Yhdysvaltojen eteläosissa oli, että yleisimmät viljelykasvit olivat puuvilla ja tupakka. Aivan oikein. Nämä viljelykasvit loivat vahvan riippuvuuden työvoimavaltaisesta maataloudesta. Sellaisen talouden ylläpitäminen on varmasti ollut haastavaa, etenkin vaikeina aikoina. Ehdottomasti. Viljan hintojen vaihtelu voi vaikuttaa vakavasti heidän toimeentuloonsa. Voin vain kuvitella, millaisia vaikeuksia he kohtasivat sään ja markkinoiden vaihteluiden vuoksi. Kyllä, ja näitä viljelykasveja ympäröivä historiallinen konteksti lisää asiaan uuden monimutkaisuuden kerroksen. On ratkaisevan tärkeää ymmärtää nämä haasteet, jotta voidaan arvostaa viljelijöiden selviytymiskykyä. Todellakin. Heidän tarinansa ovat osoitus kovasta työstä ja päättäväisyydestä. Jatkakaamme näiden historiallisten kertomusten tutkimista,
Ne ovat olennaisia. Oppitunti 5. Musiikkisuosikit. Olen miettinyt suosikkimusikaalejani ja täytyy sanoa, että Thoroughley Modern Millie on klassikko. Tuo on ihastuttava valinta. Olen aina nauttinut iloisista lauluista ja eloisista hahmoista. Henkilökohtainen suosikkini on kuitenkin edelleen ääni musiikissa, sillä on erityinen paikka sydämessäni. Ääni musiikissa on todellakin ajaton. Tarina ja musiikki ovat yksinkertaisesti lumoavia. Rakastan sitä, miten se yhdistää seikkailun, romantiikan ja kauniit maisemat. Kyllä. Perheen ja rakkauden teemat resonoivat syvästi monien yleisöjen kanssa. Onko sinulla suosikkikappaletta jommastakummasta näistä musikaaleista? En voi vastustaa Sound of Musicin kappaletta Elmi, se on niin tarttuva. Se on erinomainen valinta. Suunnitellaan pian musiikki-elokuvailta. Oppitunti 6. Meren elämä. Meressä elää niin monimuotoista elämää, että on hämmästyttävää, miten se kaikki esiintyy rinnakkain. Todellakin. Jään ja veden voima muokkaa ainutlaatuisia kasvi- ja eläinyhteisöjä. On kiehtovaa ajatella, miten nämä yhteisöt kehittyvät tänä päivänä. Ehdottomasti. Merieläinten sopeutumiskyky on osoitus luonnon sitkeydestä. Huomaan usein hämmästyväni aaltojen alla olevista monimutkaisista ekosysteemeistä. Kyllä. Jokaisella lajilla on ratkaiseva rooli merielämän tasapainon ylläpitämisessä. Oletko koskaan miettinyt, miten ilmastonmuutos voi vaikuttaa näihin herkkiin järjestelmiin? Se on vakava huolenaihe. Meidän on suojeltava valtameriämme tuleville sukupolville. Jatkakaamme kouluttamista ja puolustakaamme merten suojelua. Oppitunti 7. Hemmottele itseäsi. Uskon, että itsensä hemmottelu silloin tällöin on välttämätöntä mielitekojen tyydyttämiseksi. Olen täysin samaa mieltä, kyse on tasapainon löytämisestä elämässä. Pienten ilojen antaminen voi todellakin kohottaa mielialaamme valtavasti. On kiehtovaa, miten yksinkertainen herkku voi piristää muuten tylsää päivää. Huomaan usein haaveilevani lempijälkiruoistani työaikana. Kuulostaa ihanalta. Mikä on sinun suosikkiherkkusi, kun hemmottelet itseäsi? Minun on tunnustettava, että täyteläinen suklaakakku voittaa minut aina puolelleen. Suklaakakku on klassikko. Itse pidän usein jäätelöstä. Jäätelö on loistava valinta, makuja on niin paljon tutkittavana. Oppitunti 8. Donitsi-dilemma. Kävin hiljattain kaupassa, jossa oli 20 erilaista donitsia. Kuulostaa uskomattoman houkuttelevalta. Oliko jotain ainutlaatuisia makuja, jotka kiinnittivät huomiosi? Kyllä, jotkut olivat pyöreitä, kun taas toisissa oli ihastuttavia reikiä, joista jokainen oli täynnä yllätyksiä. Voin vain kuvitella valikoiman. Onnistuitko kokeilemaan mitään niistä? Niin todellakin. Maistoin vaahtera siirappidonitsia, joka oli yllättävän herkullinen. Tuo yhdistelmä kuulostaa kiehtovalta. Makea ja suolainen voivat olla ihastuttava parivaljakko. Minun on myönnettävä, että nautin myös klassisesta lasitetusta donitsista, joka oli yksinkertaisesti taivaallinen.
Näyttää siltä, että teit erinomaisia valintoja. Mikä oli suosikkisi kokonaisuudessaan? Vaahtera siirappipekoni vie ehdottomasti kruunun minulle, se oli unohtumaton. Oppitunti 9. Yhteiskunnallinen vastuu. Joskus meidän tekemisemme on aivan yhtä tärkeää kuin mikään, mitä hallitus tekee. Olen täysin samaa mieltä. On ratkaisevan tärkeää, että kansalaiset pyrkivät yhteiseen hyvään itsensä ulkopuolella. Juuri niin. Toimintamme voi luoda positiivisia väreitä koko yhteisössä. On inspiroivaa, miten yksilöiden ponnistelut voivat edistää suurempaa asiaa. Mielestäni vapaaehtoistyö on loistava tapa vaikuttaa konkreettisesti. Ehdottomasti. Jokainen pieni ystävällinen teko voi johtaa merkittäviin muutoksiin. Mielestäni meidän pitäisi kannustaa muitakin mukaan ja tehdä yhdessä muutosta. Yhdessä voimme rakentaa myötätuntoisempaa yhteiskuntaa, askel kerrallaan. Ideoidaan yhdessä, miten voimme osallistua tehokkaasti. Oppitunti 10. Matkan suunnittelu. Oletteko jo varanneet hotellin tulevaa matkaamme varten? Ei vielä, mutta vakuutan, että teen sen tänään. Kuulostaa hyvältä. On parempi varata majoitus mahdollisimman aikaisin. Olen täysin samaa mieltä, se auttaa välttämään viime hetken stressiä. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty hotelli, vai tutkitko vielä vaihtoehtoja? Minulla on mielessäni pari paikkaa, joissa on hyvät palvelut ja kohtuulliset hinnat. Täydellistä. Kun olet tehnyt varauksen, kerrodan minulle yksityiskohdat. Teen niin. Haluan varmistaa, että meillä on mukava oleskelu. Odotan innolla tätä seikkailua, siitä tulee virkistävä loma. Oppitunti 11. Turvallisuus ensin. Kuvittele, jos joku pudottaisi jonkun tikkailta, se olisi melko hälyttävää. Se olisi todellakin kaoottinen tilanne. Turvallisuuden tulisi aina olla etusijalla. Olen samaa mieltä, korkealla työskennellessä pitää aina olla varovainen. Ehdottomasti. Oletko koskaan joutunut läheltä piti tilanteeseen tehdessäsi jotain vastaavaa? Onneksi en ole, mutta olen kerran nähnyt maalipurkin putoavan jonkun päälle. Voi ei. Voin vain kuvitella, kuinka sotkuista se on heille täytynyt olla. Niin todellakin. Se opettaa meitä olemaan aina tietoisia ympäristöstämme. Kyllä, onnettomuuksia voi sattua silmänräpäyksessä, varovaisuus on avainasemassa. Lupaamme pitää turvallisuuden mielessä projekteissamme. Oppitunti 12. Verkkomatkustuksen hyödyt. Mieluummin varaan matkat nettimatkatoimistojen kautta, ne tarjoavat usein erinomaisia tarjouksia. Se on fiksu valinta. Mikä niissä kiehtoo sinua eniten? Eri tarjoajien hintojen ja vaihtoehtojen vertailun kätevyys on korvaamatonta. Ymmärrän täysin, se säästää niin paljon aikaa ja vaivaa suunnittelussa. Lisäksi heillä on usein erikoistarjouksia, jotka voivat johtaa merkittäviin säästöihin. Totta. Oletko löytänyt viime aikoina erityisen hyviä tarjouksia? Kyllä, löysin loistavan matkapaketin, joka sisälsi lennot ja hotellimajoituksen.
Kuulostaa uskomattomalta. Minun täytyy itsekin tarkistaa joitakin tarjouksia. Otetaan yhdessä kaikki irti matkabudjetistamme. Oppitunti 13. Kotitekoinen kastike. Teitkö kastikkeen ateriaamme? Se tuoksuu herkulliselta. Niin teinkin. Käytin tomaattikastikkeen ja jauhettujen mausteiden sekoitusta. Sen täytyy olla täynnä makua, tuskin maltan odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Lisäsin hieman valkosipulia ja yrttejä parantamaan kokonaisprofiilia. Nuo ainekset kuulostavat täydellisiltä. Itse tehdyt kastikkeet maistuvat aina paremmilta. Olen samaa mieltä. Ruoanlaitossa rakkaudella on jotain erityistä. Odotan innolla, miten hyvin se sopii valmistamamme pastan kanssa. Luota minuun, se on herkullinen makujen yhdistelmä lautasellasi. En epäile hetkeäkään, tästä tulee ikimuistoinen ateria. Oppitunti 14. Yliopistovalinnat. Olen harkinnut yliopistoja ja kuulen jatkuvasti Mount Allisonin yliopistosta. Se on hieno instituutio. Oletko tutustunut myös Mount St. Vincentin yliopistoon? Kyllä olen. Se tarjoaa ainutlaatuisia ohjelmia, jotka herättivät huomioni. Olen kuullut molemmista kouluista paljon hyvää, niillä on erinomainen maine. Olen myös kiinnostunut St. Maryn yliopistosta, heidän kampuksensa on kaunis. Jokaisella näistä yliopistoista on omat vahvuutensa, päätös on vaikea. Uskon, että kampuksilla käyminen voisi auttaa minua tekemään tietoisemman valinnan. Se on erinomainen idea. Ympäristön kokeminen omakohtaisesti voi olla avartavaa. Aion varata pian vierailuja, haluan tuntea yhteyttä tulevaan kouluuni. Oppitunti 15. Kokousstrategiat. Miten meidän tulisi lähestyä aihetta virallisessa kokouksessa? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa hahmottelemalla keskeiset kohdat, joihin haluamme puuttua. Se on vankka strategia, selkeys auttaa pitämään keskustelun keskittyneenä. Lisäksi olisi viisasta kannustaa kaikkia läsnäolijoita osallistumaan. Muiden osallistaminen edistää yhteistyöhön perustuvaa ilmapiiriä, mikä on olennaista. Juuri niin. On tärkeää, että jokainen kokee, että hänen panostaan arvostetaan. Pitäisikö meidän valmistella kysymyksiä keskustelun herättämiseksi aiheesta? Loistava idea. Valmistellut kysymykset auttavat ohjaamaan keskustelua sujuvasti. Odotan innolla tuottoisaa tapaamista, jossa kaikki pääsevät jakamaan näkemyksiään. Oppitunti 16. Esiintymistaito urheilussa. On kiehtovaa, miten seikkailut tekivät Hanlonista yhden urheilun ensimmäisistä showmiehistä. Todellakin. Hän ymmärsi viihteen tärkeyden urheilutapahtumissa. Hänen kykynsä vangita yleisöä muutti urheilun maisemaa täysin. Ehdottomasti. Hän ymmärsi, että hyvä esitys voisi vetää puoleensa suurempia yleisöjä. Mietin, miten hän onnistui tasapainottamaan urheilun rehellisyyden ja viihteen. Se on herkkä tanssi, se vaatii taitoa ja molempien syvällistä ymmärrystä. On vaikuttavaa, miten hän raivasi tietä tuleville urheilijoille.
Hänen perintönsä vaikuttaa edelleen siihen, miten näemme urheilun tänä päivänä. Tutustutaanpa hänen elämäänsä tarkemmin, se olisi valaisevaa. Oppitunti 17. Vauvan puhe. Hänen puhetavassaan on jotain todella huvittavaa. Hänen vauvankielensä on niin vakavaa. Niin todellakin. Minun on vaikea vastustaa kiusausta nostaa hänet syliin ja halata. Juuri niin. Hänen ilmaisutapansa on sekä viehättävä että hurmaava. On kiehtovaa, miten hän onnistuu välittämään niin syvällisen ajattelun pienillä sanoillaan. Hänen vakavuutensa tekee hetkistä entistäkin arvokkaampia, eikö niin? Ehdottomasti. On kuin hän jakaisi viisautta omalla ainutlaatuisella tavallaan. Mietin usein, mitä ajatuksia hänen päässään liikkuu, kun hän puhuu. On ihanaa kuvitella, lapsilla on tapa nähdä maailma eri tavalla. Vaalitaan näitä hetkiä. Ne ovat ohikiitäviä, mutta kauniita. Oppitunti 18. Motivaatiolla on merkitystä. Tunnen itseni jo motivoituneeksi, tehdään tämä. Siinä on kyse hengestä. Muista, että edistyminen vaatii aikaa ja vaivaa. Ehdottomasti. On tärkeää pysyä keskittyneenä tavoitteisiimme. Olen samaa mieltä. Jokainen ottamamme askel vie meitä lähemmäksi tavoitteitamme. Joskus on hyödyllistä muistuttaa itseään siitä, miksi alun perin aloitimme. Todellakin. Tarkoituksen mielessä pitäminen voi olla uskomattoman tehokasta. Mitkä strategiat mielestäsi voivat auttaa ylläpitämään motivaatiotamme? Pienten virstanpylväiden asettaminen matkan varrelle voi tehdä matkasta nautinnollisemman. Hieno idea. Juhlikaamme jokaista saavutusta, olipa se kuinka pieni tahansa. Oppitunti 19. Valuutan vaihto. Okei, haluaisin vaihtaa $200 paikalliseen valuuttaan, kiitos. Kuulostaa yksinkertaiselta. Oletko tarkistanut nykyisen valuuttakurssin? Kyllä, tein niin. Tänään näyttää varsin suotuisalta, mikä on miellyttävä yllätys. Se on erinomaista. Aina auttaa tietää, milloin hinnat ovat sinulle suotuisat. Toivon, että saan rahoistani kaiken irti tutkiessani paikallisia markkinoita. Olen varma, että löydät sieltä upeita ostettavia tuotteita. Odotan innolla, että pääsen kokemaan paikallista kulttuuria sen kauppojen ja ruuan kautta. Se on varmasti seikkailu. Shoppailu on yksi parhaista tavoista pitää yhteyttä. Ehdottomasti. Lisäksi nautin ainutlaatuisten esineiden löytämisestä, joita en löydä muualta. Oppitunti 20. Tyylikkäät valinnat. Huomasin hiljattain tyylikkäitä, mutta edullisia sisustustuotteita. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mistä löysit ne? Törmäsin niihin viimeksi paikallisilla markkinoilla käydessäni. Ymmärrän. Asensitko ne itse vai palkkasitko jonkun tekemään sen? Otin haasteen itse vastaan, asennuksen tekeminen oli yllättävän hauskaa. Vaikuttavaa. Tee se itse-projektit voivat olla varsin palkitsevia, kun ne tehdään hyvin. Niin todellakin. Tunsin saavutuksen tunnetta sen suorittamisen jälkeen.
Ihailen aloitteellisuuttasi. Millaisen sisustuksen lopulta sait? Sain kauniita seinätaideteoksia ja muutaman koristetyynyn. Oppitunti 20. Viikonloppusuunnitelmat. Kuulostaa fiksulta. Entä viikonloput? Onko sinulla aikaa itsellesi? Yritän löytää itselleni aikaa, mutta aikatauluni voi olla haastavaa. Ymmärrän kyllä, että työn ja vapaa-ajan tasapainottaminen ei ole koskaan helppoa. Ehdottomasti. Huomaan usein suunnittelevani pieniä retkiä akkujen lataamiseksi. Loistava idea. Jopa lyhyt tauko voi tehdä merkittävän eron. Kyllä, on tärkeää ottaa etäisyyttä ja rentoutua silloin tällöin. Miten tykkäät viettää viikonloppuja, kun sinulla on vapaa-aikaa? Tykkään käydä uusissa kahviloissa tai kävellä puistossa. Kuulostavatpa ihanalta rentoutumiskeinolta. Oppitunti 22. Ilmainen korvaava. Huomasin hiljattain, että kauppa tarjoaa ilmaisen vaihdon viallisille tuotteille. Kuulostaa aika anteliaalta. Oletko varma, ettei siihen liity piilokuluja? Totta kai he vakuuttivat minulle, ettei mitään ylimääräisiä kuluja tule. Se on aika rauhoittavaa. Se on kaiketi hyvä tapa pitää asiakkaat tyytyväisinä. Mielestäni se todellakin heijastaa positiivisesti heidän asiakaspalvelufilosofiansa. Niin todellakin. Mietin, kuinka moni oikeasti hyödyntää tällaisia tarjouksia. Yllättyisit. Uskon, että monet asiakkaat arvostavat sen tarjoamaa mielenrauhaa. Tuo on ihan pätevä pointti. Olisin ehdottomasti varmempi ostaessani heiltä. Juuri niin, kun tiedät, että vaihdot ovat ilmaisia, se kannustaa sinua ostamaan huoletta. Oppitunti 23. Toivelista. Kuulostaa upealta. Olen aina halunnut käydä Thaimaassa, se on ehdottomasti listallani. Thaimaa on kaunis matkakohde. Missä erityisissä paikoissa toivot vierailevasi siellä? Olen erityisen kiinnostunut tutkimaan muinaisia temppeleitä ja nauttimaan eloisasta katuruuasta. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Temppelien täytyy olla upeita, etenkin monimutkaisine kuvioineen. Kyllä, ja olen kuullut, että katuruoka on itsessään kulinaarinen seikkailu. Voin kuvitella. Oletko ajatellut kokeilla tiettyjä ruokia siellä ollessasi? Haluaisin kovasti kokeilla pad thai-pastaa ja mangotahmeaa riisiä sekä muita paikallisia herkkuja. Kuulostaa herkullisilta. Sinun täytyy myös kokea paikalliset markkinat, ne ovat melkoisen vilkkaita. Olen kuullut, että he ovat täynnä energiaa ja ainutlaatuisia tuotteita ostettavaksi. Oppitunti 24. Toimialakohtaiset näkemykset. Oletko lukenut uusimman toimialaraportin? Mielestäni se oli varsin valaiseva. Kyllä, luin sen. Se tarjoaa arvokkaita näkemyksiä ja trendejä, jotka voivat vaikuttaa strategioihimme. Olen samaa mieltä. Kuluttajakäyttäytymistä koskevat tiedot ovat erityisen kiehtovia. Niin todellakin. Uskon, että se auttaa meitä tekemään tietoisempia päätöksiä jatkossa. Juuri niin.
On tärkeää pysyä ajan tasalla tällaisen tiedon suhteen nopeasti muuttuvassa toimialallamme. Ehdottomasti, ja uskon, että näihin oivalluksiin sopeutuminen antaa meille kilpailuedun. Tarkemmin sanottuna, mitä paremmin ymmärrämme markkinoitamme, sitä paremmin voimme palvella asiakkaitamme. En olisi voinut sanoa sitä paremmin. Kyse on tarpeiden ennakoinnista ennen niiden ilmenemistä. Proaktiivinen toiminta on todellakin avainasemassa vahvan läsnäolon ylläpitämisessä alallamme. Oppitunti 25. Palvelujärjestely. Haluaisin vahvistaa huomisen palvelun kello 11. Totta kai, voimme järjestää sen. Voisitteko kertoa minulle palvelun yksityiskohdat? Totta kai. Se on rutiininomainen huoltotarkastus toimistomme laitteille. Ymmärretty. Varmistan, että teknikko saapuu täsmällisesti sovittuna aikana. Kiitos avustasi. Arvostan vaivannäköäsi tämän järjestämiseksi. Se on minulle ilo. Pyrimme tekemään prosessista mahdollisimman sujuvan asiakkaillemme. Se on kiitettävää. Uskon, että selkeä viestintä on elintärkeää näissä järjestelyissä. Ehdottomasti se auttaa välttämään sekaannusta palvelupäivänä. Niin, ja luotan siihen, että kaikki menee huomenna hyvin. Oppitunti 26. Aikataulutusapua. Se olisi hienoa. Toivottavasti auttaminen ei ole sinulle liikaa vaivaa. Ei ollenkaan. Autan sinua mielelläni pyyntösi kanssa. Arvostan halukkuuttasi. Se tekee koko prosessista paljon helpomman minulle. Olen iloinen kuullessani tämän. Missä asiassa erityisesti tarvitset apua? Tarvitsen apua aikatauluni järjestämisessä tulevia projektin määräaikoja varten. Kuulostaa hallittavalta. Voin auttaa sinua priorisoimaan tehtäviä tehokkaasti. Kiitos. Minulla on usein vaikeuksia tasapainotella useiden määräaikojen kanssa samanaikaisesti. Ymmärrän, että se voi olla melko ylivoimaista. Yhdessä voimme luoda realistisen aikajanan. Juuri sitä tarvitsen. Tukeasi merkitsee minulle paljon. Oppitunti 27. Sisäänkirjautumiskysely. Toivottavasti minulla on huone valmiina sisäänkirjautumisen aikaan. Hienoa. Onko lähellä paikkoja, joita voisin tutkia odottaessani huonettani? Kyllä, kävelymatkan päässä on useita ihania kahviloita ja kauppoja. Kuulostaa ihastuttavalta. Nauttisinpa kupillisen kahvia odottaessani. Ehdottomasti. Siellä on viehättävä pieni kahvila, joka tunnetaan leivonnaisistaan. Voi, rakastan leivonnaisia. Mitä he suosittelevat? Heidän mantelikroissantinsa ovat varsin suosittuja paikallisten keskuudessa. Minun täytyy ehdottomasti kokeilla yhtä. Kuulostaa herkulliselta. Uskon, että tulet nauttimaan siitä valtavasti. Kahvilan tunnelma on myös varsin kutsuva. Oppitunti 28. Ruokaostokset. Okei, tarkistetaanpa jääkaappiosastolta munat ja maitotuotteet. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Toivottavasti heillä on hyvä valikoima. Uskon, että yleensä tekevät niin.
Tuoreus on avainasemassa maitotuotteiden kohdalla. Ehdottomasti mieluummin ostan mahdollisimman tuoreita tuotteita. Juuri niin, ja tykkään myös tarkistaa viimeiset käyttöpäivät huolellisesti. Se on viisas käytäntö. Se varmistaa, että saat rahoillesi vastinetta parasta laatua. Todellakin, ja se auttaa välttämään hävikkiä, mikä on aina plussaa. Kyllä, jätteen minimointi on tärkeää sekä lompakollemme että ympäristölle. Olen samaa mieltä. Katsotaanpa, mitä tästä osiosta löytyy. Oppitunti 29. Työhakemuksen kohokohdat. Mitä muita keskeisiä seikkoja aiot haastattelussa korostaa pätevyytesi lisäksi? Aion korostaa tiimityöskentelytaitojani ja sopeutumiskykyäni uusiin ympäristöihin. Se on erinomainen lähestymistapa. Työnantajat arvostavat usein näitä ominaisuuksia suuresti. Uskon todellakin, että se osoittaa, että pystyn integroitumaan hyvin heidän tiimidynamiikkaansa. Ehdottomasti. On ratkaisevan tärkeää osoittaa kykysi tehdä yhteistyötä muiden kanssa. Lisäksi haluan haastattelussa esitellä ongelmanratkaisutaitojani. Hieno idea. Aiempien haasteiden esimerkkien jakaminen voi olla erittäin vaikuttavaa. Kyllä, mielestäni tosielämän esimerkit resonoivat hyvin haastattelijoissa. Se on totta. Se tekee kokemuksistasi samaistuttavampia ja mieleenpainuvampia. Oppitunti 30. Ympäristön edistäminen. On ratkaisevan tärkeää, että puutumme ilmastonmuutokseen. Oletko kuullut, että jotkut maat jo edistyvät? Kyllä, olen lukenut siitä. On rohkaisevaa nähdä maiden tekevän aloitteita. Olen samaa mieltä. Uusiutuvan energian kehitys on erityisen lupaavaa. Ehdottomasti. Siirtyminen kestäviin energialähteisiin on elintärkeää tulevaisuudellemme. Lisäksi se toimii loistavana esimerkkinä muille maille seurata perässä. Todellakin, kansainvälinen yhteistyö tehostaa näitä toimia merkittävästi. Uskon, että parhaiden käytäntöjen jakaminen voi johtaa tehokkaampiin ratkaisuihin. Juuri niin. Yhteistyö on avainasemassa tällaisen globaalin ongelman ratkaisemisessa. Toivon, että useammat maat liittyvät mukaan hiilijalanjälkensä pienentämiseen. Oppitunti 31. Ihana ystävä. On todella ihanaa, että elämässäni on joku kaltaisesi. Olen täysin samaa mieltä. Hyvän ystävän kanssa kaikki on paljon hauskempaa. On kuin elämästämme olisi tullut yhteinen ihana seikkailu. En todellakaan voi kuvitella jakavani kaikkia näitä ikimuistoisia hetkiä kenenkään muun kanssa. Joka kerta kun nauramme yhdessä, se tuntuu kirkastavan päivääni entisestään. Ystävyyden iloa ei voi mitata, eikö niin? Ehdottomasti. Juuri pienet asiat tekevät siteestämme niin erityisen. Arvostan jokaista yhdessä viettämämme hetkeä, olivatpa ne kuinka yksinkertaisia tahansa. Toivotaan paljon lisää yhteisiä kokemuksia ja naurua tulevaisuudessa. Oppitunti 32. Joulumielen osoitus. Olen huomannut, että joillakin kaupungin asukkailla ei ole varaa viettää joulua tänä vuonna. Se on todellakin huolenaihe.
On sydäntä lämmittävää nähdä yhteisöjen tulevan yhteen. Perheeni kerää tavaroita apua tarvitseville ja tuntuu hienolta osallistua. Tällainen anteliaisuus voi todella vaikuttaa muiden elämään. Uskon, että jokainen pienikin teko on tärkeä. Pienetkin lahjoitukset voivat auttaa. Ehdottomasti. On inspiroivaa nähdä, miten ystävällisyys voi muuttaa elämää lomien aikana. Toivon, että tänä vuonna useammat ihmiset osallistuvat joulumielen levittämiseen. Yhdessä voimme luoda hyvän tahdon aaltovaikutuksen koko kaupunkiin. Jatkakaamme ystäviemme kannustamista osallistumaan. Oppitunti 33. Valmistautuminen seikkailuun. Ennen kuin aloitamme matkamme, mitä mielestäsi tarvitsemme? Hyvä kysymys. Uskon, että hyvin suunniteltu tarkistuslista olisi hyödyllinen. Tarkistuslista varmasti auttaa varmistamaan, ettemme unohda mitään tärkeää. Lisäksi mielestäni meidän pitäisi pakata mukaan eväät matkaa varten. Välipalat ovat välttämättömiä. Kukaan ei nauti pitkästä matkasta tyhjällä vatsalla. Juuri niin. Onko jotain muuta, mitä haluat ottaa mukaan? Ehkä kamera, jolla ikuistamme kaikki ne ihanat hetket, joita tulemme kokemaan. Tuo on loistava idea. Muistot säilyvät parhaiten valokuvien avulla. No niin, näyttää siltä, että olemme valmiita edessä olevaan jännittävään seikkailuumme. Oppitunti 34. Verkkokaupan näkemykset. Olen seurannut viime aikoina markkinatrendejä, ja ne vaikuttavat varsin mielenkiintoisilta. Kyllä, ehdottomasti. Verkkokauppa kehittyy uskomattoman nopeasti. On mielenkiintoista, miten verkko-ostoksista on tullut monille kuluttajille arkipäiväinen asia. Olen samaa mieltä. Kätevyys ja monipuolisuus ajavat tätä muutosta merkittävästi. Mitkä mielestäsi ovat keskeisiä tekijöitä sen kasvuun? Uskon, että asiakaskokemuksella ja teknologisella kehityksellä on ratkaiseva rooli. Totta kai. On hämmästyttävää, miten teknologia jatkaa ostotottumustemme muokkaamista. Olen innoissani nähdessäni, mitä innovaatioita tulevaisuus tuo tullessaan verkkokaupalle. Minä myös. Tämä on vasta alkua merkittävälle matkalle vähittäiskaupassa. Oppitunti 35. Kaikki valmiina lähtöön. Olen jo tehnyt kaiken tarvittavan, ja kaikki on paikoillaan ja valmiina käyttöön. Hienoa. Arvostan ahkeraa valmistautumistasi. Tuntuu mahtavalta pyyhkiä asioita pois listalta ja nähdä, kuinka kaikki loksahtaa kohdalleen. Voin kuvitella, että on varmasti helpotus tietää, että kaikki on järjestyksessä. Todellakin. Nyt voimme keskittyä nauttimaan ajastamme ilman häiriötekijöitä. Juuri niin. On tärkeää juhlia, kun kova työ on tehty. Suunnitellaanko jotain erityistä tämän saavutuksen kunniaksi? Kuulostaa loistavalta idealta. Tehdään siitä ikimuistoinen. En malta odottaa, että pääsen jakamaan tämän iloisen tilaisuuden kaikkien kanssa.